tällä alueella oli olmeekin. Olmeekit asuivat jo 1500 vuotta ennen Kristusta Meksikonlahden rannalla. Mikä susta oli paksu? Vanhemmuus on arvokas palvelutehtävä. Markku Hämäläinen antoi esimerkin, kuinka vaikeata nuoren kontrolloiminen nykypäivänä on. Aikaisemmin kadulla huonosti käyttäytyvää nuorta saattoi mennä ojentamaan ihan kuka vanhempi vain. Ajat ovat muuttuneet. Ennen kyläyhteisökontrollointi oli voimakasta ja se hyväksyttiin. Hakalan Väinö saattoi tulla ja tukista ja kotona saatiin selkeä. Nyt ei voida tehdä enää mitään. Perusnormit on murskattu presidentistä ja eduskunnasta lähtien. Jos nuorta menee ojentamaan, välin tulee poliisi ja nuori väittää, että häntä on pahoinpidelty. Kuuletko työtä? Sinä on tuo neuvot. Onko vanhempien auktoriteetti kärsinyt jo senkin takia, että lapsen kanssa ollaan nykyään enemmän kaveria? Siinä minun pitää muuttaa. Mäntsälän kansallisten senioreiden puheenvuoro Raija Ikonen käytti puheenvuoroon, että auktoriteettien häviäminen johtuu liian vapaasta opetuksesta. Niin, missä se tyttö mukaan? Missä on tyttö? Onko siellä tyttö? Se on kyllä vanhoja mummo. Ei ole tyttö, kun se on mummo. Täti on siellä. Entinen siellä tyttö. Kukka. Mitä se entinen tyttö sanoo? Kukka siellä. Entinen tyttö sanoo, että tyynille piiskaa. Tämän päivän otos on niin kuin ton 30 vuotta sitten tehdyn otoksen uudelleen tekeminen tai tulkinta. Ja toi on vaan viikkoa myöhemmin kuin nyt. Eli tossa nyt ei tää ilmastonmuutos näy. Ja tää ilmiö täällä oli aika harvinainen, että mä oon kytänyt sitä kyllä vuosia. So today's shot was kind of a remake of this one that you will see in a week, and that was 30 years ago, and it's all, so that means that in that scene you don't see the climate change. Even in this winter we did have a snow, and now we did have some ice, but we didn't have any ice on the lake to walk on, of course no snow neither. And the 2000 shot about this local paper, the local opinion, actually now this kind of discipline should be also be applied to the older people, not only to the young ones.